miten se pitää liimata päähän? Erä 6, rata 1, Iiris Isokoski, Haukatukaan Heikko. Rata 2, Evelina Kekkonen, Iisalmen Ryhmä. Rata 3, Lotta Niskanen, Oulun Lohe. Rata 4, Hanna-Maria Korkeja, Radio Nummaseura. Rata 5, Aana Holt, Oulun Lohe. Rata 6, Julia Vittumaria, Piensuu, Keminen, Ilmaseura. Rata 7, Petra Laukkanen, Oulun Lohe. Rata 8, Ronja Tämäräinen, Simikat, Oulun Lohe. Mikä satana säkkipillit täällä on aika paha? Reinhardti tulee. Ei nyt kerro. Mm-hmm.